S-Bar on eräänlainen juoma-automaatti, mikä muodostuu kahdesta eri osasta. Siellä on makasiiniosa, joka pitää valmiiksi jäähdytetyt juomat kylmänä jopa saunassa. Tuonne makasiiniin mahtuu 12 033 juomatölkkiä. Toinen osa on sitten rosterista muodostuva runko-osa ja hissi, millä käden käänteessä nostetaan tuolta lauteiden alta virvokkeita nautittavaksi. Saunailtaa vietettäessä kavereiden hämmästys on taattu, kun huurteista juomaa tarjoillaan lauteista nostamalla. Yhtä hyvin S-Barin voi integroida vaikkapa saunan jakkaraan. Saunan lisäksi S-Barille sopivia integrointikohteita ovat pesuhuoneen ja pukuhuoneen penkit sekä laitureilla ja grillikatoksissa sijaitsevat penkit. Mikäli sinulla sattuu olemaan kylpytynnyrin yhteydessä jäähdyttelypenkkejä, on vilvoitellessa mukava nauttia S-Barin antimista kirkasta tähtitaivasta katsellen. Myös kesäterassille S-Bar sopii erinomaisesti. Terassipöydän keskelle integroitaessa S-Barin ympärille mahtuu mainiosti paitsi ruokailuvälineet lautasineen, niin myöskin tarjoiltavat herkut. Lasten juhlissa syntymäpäiväsankari saa suorastaan taikurin maineen nostellessaan limppareita pöydän sisältä. S-Barin käyttökohteet ovat erittäin moninaiset ja oikeastaan mielikuvitus on rajana sen käyttökohteita mietittäessä.